kaikille. Jos tää video löysi sut, niin sä oot mitä luultavammin löytänyt meidän kirjekyyhkyn jostain päin Alavieskaa. Ja jos et ole löytänyt, niin sä oot kuitenkin löytänyt tämän videon päriin ja se on pääasia. Moikka! Mun nimi on Anni Kallio ja mä oon Alavieskan taideyhdistys ry:n puheenjohtaja. Ja tämän videon tarkoituksena on kertoa teille vähän meidän yhdistyksen toiminnasta. Mä oon siis tällä hetkellä täällä meidän pisteessä, keskuksessa, joka kantaa nimeä Pihlajarinne. Osalle tää varmaan onkin aika tuttu kiinteistö. Tää sijaitsee täällä keskustan liepeillä. Ja tää on sit aika pitkälti meidän toiminnan keskus, jossa meidän toiminta tapahtuu. Ja siitä toiminnasta myöhemmin vähän lisää. Eli me ollaan perustettu meidän yhdistys sen takia, että alavieskalaisilla olisi hetki pieni auto. Nämä on näitä kuvausteknisiä juttuja, kun ottaa live-kuvaa. Eli mihinkäs jäinkään. Niin, yhdistys on sen takia perustettu, että mahdollisimman monella taustaan, taloudelliseen tilanteeseen, mihinkään kahtomatta, olisi mahdollisimman matala kynnys tehdä taidetta. Ja me pyritäänkin tarjoamaan alavieskalaisille matalan kynnyksen taideiltoja, taidetapahtumia, mitä vaan. Ja me tahottaisiin kuulla erityisesti sitä, että mitä sä haluaisit, että tämä toiminta olisi, mitä kaikkea tämä voisi olla. Ihan todella rohkeasti saa heittää ideaa, että mitä lähdetään toteuttamaan. Yhdistyksen jäseneksi saa kaikki, kuka tahansa liittyä. Meillä on ainoastaan kannatusjäseniä ja meiltä saat liittymislomakkeita ja melko pian, mitä luultavimmin, nämä liittymismahdollisuudet tästä laajenee, kunhan tämä meidän toiminta pääsee tästä kunnolla käynnistymään. Elikkä. Meidän arvoihin ja ajatuksiin voit käydä tutustumassa meidän somekanavilla. Meillä on Instagramissa ja Facebookissa somekanava. Ja jossakin vaiheessa aletaan virittelemään nettisivuja. Ja siellä sitten kans lisää. Ja jos tulee mitään kysyttävää, ajatuksia, aina saa laittaa meidän someissa tai sähköpostilla Alavieskan taideyhdistys ry@gmail.fi. Niin sieltä sitten tavoittaa. Saa tulla nykäiseen hiasta. Myöhemmin meidän somekanaville on tulossa meidän hallituksen jäsenten esittelyt. Et nekin kannattaa käydä sieltä kurkkaamassa, että ketä on toiminnassa mukana. Ja tulkaahan tosi matalalla kynnyksellä toimintaa mukaan. Koska toiminta voi olla mitä vaan me halutaan, eikö niin? Mukavaa päivää just sulle ja nähdään täällä. Moikka!